Tervetuloa seuraamaan Ensitreffit pleikkarilla pelivideosarjan toista osaa. Mun nimi on Jenna. Ja mä oon Maija. Ja viime kerralla me itse asiassa järjestettiin äänestys, että mikä tämän meidän pelivideosarjan nimi voisi olla. Ja se meidän ensimmäisen jakson nimi oli ilmeisesti sen verran hyvä, että jatketaan sillä. Mutta tosiaan muitakin pelejä kuin pleikkapelejä varmastikin tullaan pelailemaan tällä. Joo, todellakin sarjassa. Mennäänkö me heti asiaan, eli näytetään mitä pelejä me ollaan valittu tähän jaksoon. Ja ideaan oli se, että me ei tiedetä etukäteen toistemme valitsemia pelejä. Kyllä. Paljastatko sä ekana? Mä voin paljastaa. Mä valitsin tällaisen Overcooked 2. Hei! Yes. En ole ikään pelannut, mutta olen halunnut pelata, joo, koska tästä on ollut puhetta. Kyllä. Tämä on semmoinen kaoottinen kokkipeli, jota voi pelata 1-4 pelaajaa. Tässä on siis tarkoituksena tehdä eri resepteillä ruokaa ja sitten tarjoilla niitä ravintolan asiakkaille. Ja okay. Siinä on vähän erilaisia kenttiä, eli aina vähän sit vaikeutuu, mitä pidemmälle sä pääset tässä pelissä. Ja tää on K3, eli tätä voi kaikenikäiset pelailla. Ja tää on sellaista kivaa yhdessä pelattavaa, niin sen takia mä tän tähän valitsin. Okei. Okay. Odotan innolla. Yes. Mikäs peli sulla on? No, mulla on pleikkapeli. Sparkly. Okei. Ja tässä on sellainen ajatus, että tässä niinku se maailmakin muuttuu koko ajan, että sulla ei todellakaan käy aika pitkäksi. Seurataan tämän Aada-pelihahmon tarinaa ja oliko se Geodia-niminen maailma. Niin, okei. Kerron sitten hetken päästä lisää, mutta joo, sen edesottamuksia. Joo. Meiltä löytyy Nintendo Switchille, sitten pleikkarille ja Xboxille on tulossa tämä peli. Yes. Meille. Vaikka tämä onkin kyllä vuosi sitten jo ilmestynyt. Mahtavaa. Lähdetäänkö pelaamaan? Lähdetään pelailemaan. Mä tykkään jo heti tästä niinku grafiikasta. Tällainen 8-bitti-tyylinen. Joo, siis tämä on varmaan se, mikä tässä kanssa niinku vetää puoleensa. Joo. Tässä on jotain tuttua, jotain uuttakin. Mä luotin fiilitsissä tästä alusta. Tässä on myrsky. Ja pian koko maailma. Mä en oikein tiedä, missä tässä kohtaa ollaan, mutta pian nähdään, että ollaan jossain hieman erikoisessa aluksessa tosiaan. Tässä on tosi ihana musiikki tässä pelissä. Joo. Kuulostaa, vaikka mä oon pelannut tätä aika monta tuntia jo. Okei. Okay. Niin. Pidän pohjassa sitä neliötä. Ja sulle tulee tuollainen vasara. No niin. Tässä on silleen ihan kiva, että sun pitää vähän niin keksiä pelissä muutenkin. On vähän sellaisia salaisia asioita, mitkä vähän niin kuin vahingossa löytää. Joo. Sinne sitten portti avautuu. Sun robotti sinne jää tänne valitettavasti. Mutta sulle tulee vielä mahdollisuus pelastaa. Okay. Ja hän on tärkeä apuri, yes, sulle tässä pelissä. Sä oot täällä Geodiassa. Joo. Niistä ei, mutta sä voit justiin aina X-llä sä vähän niinku juokset ja sitten sillä neliöllä sä teet tolle. Joo. Sä tarvitset siihen jonkinlaisen amuletin, että sä pääset eteenpäin ja nyt lähdet vaan seikkailemaan eteenpäin. Ja tämän pelin nimi on Sparklite, ja se on niinku sellainen vähän niinku joku pensa tai voima, mikä niinku liimaa kaiken yhteen tässä maassa, maailmassa. Tässä on sellainen tarina, että pahikset ovat alkaneet käyttää sitä omiin tarkoituksiin, ja tämä maailma niinku tuhoutuu pikkuhiljaa. Nämä
Geodian asukkaat, osa niistä on muuttunut hirviöiksi ja maailma on niin kuin alkanut kärsimään sen seurauksena, että alueet on alkanut kuivumaan ja niin kuin huomaa, että niistä on se, niin kuin, se elinvoima katoaa sieltä. Tämä on vähän semmoinen, no just tulee sellaiset vähän niin kuin retropelit mieleen tästä, että tästä grafiikasta. Ja... Sitten sulla on tuolla oikeassa yläkulmassa näkyy, mitä aseita tai apuvälineitä sulla on käytössä, niin tuolla näkyy, että sulla on tuollainen jousi, minkä sä saat kolmiolla käyttöön. Ja nää, tuolla vasemmassa yläkulmassa on noi sydämet, niin siellä on sun tuolla, miten sun elämä on vielä jäljellä siinä kentä tai pelissä, ja sitten tuossa on toi sininen, niin se on niinku se energia, ja jos sulla on energia loppu, niin sit sä et pysty käyttämään enää mitään noita sun aseita. Ja tässä aika nopeasti kyllä harjaantuu sitten. Mä tykkään käyttää sit noista ohjaimista niinku tässä noita nuolia silloin, kun pitää jotenkin. Niin just. Joo, selvästi. Tuossa puhuttiin tuosta workshopista, niin sit sulla on just sellainen, mitä sä pystyt kehittämään tuolla Sparkliteellä. Sun kannattaa kerätä tässä Sparklite aina, ja tuolla kun on toi puu, missä on toi, niin niitä aina. Okei. Tuo on sitä Sparklitea, miten musta tulee mieleen, että on niinku vähän hyvää timantteja tai rahaa, mutta tässä se on ymmärretty eri tavalla. Sitten täällä on näitä vähän söpömpiä pahiksia ja sitten vähän ilkeämpiä pahiksia. Ja sitten kun sä tuhoat näitä, niin sä saat aina joskus niistä Sparklitea. Joo. Tässä on se, että tässä pelissähän on tällä tavalla niin kuin väkivaltaa, mutta sehän on sellaista, niin kuin, että ne katoaa heti, että siitä ei niin kuin jää mitään. Täällä on ensimmäinen asukas. Tää ei ole pahis. ei oo. Sille voi näköjään puhua. Varma. Sä pystyt siitä muuten nuo tynnyritkin pamauttaa alas. Kiitos. Siitä vaan mäiskimään. Näin on onneksi loppujen lopuksi kauhean. No joo. Kauhean pahoja. Vaikeutuuko tää sitten tää peli niin kuin mitä pidemmälle sä pääset tässä? Joo, tulee vähän niinku erilaisia tuollaisia tyyppejä vastaan, mutta aika paljon sä myös seikkailet niinku tässä tietyssä yhdessä. Joo. Nuo kaikki Sparklitet kannattaa kerätä, koska niiden avulla sä... Mä en huomannut. Niiden avulla sä pystyt niinku aina sitten just saamaan enemmän noita sydämiä ja sitä energiaa sitten ostamaan tavallaan näitä. Niin. Nyt täytyy sanoa, että mä en muista, että mikä tyyppi täällä tulee vastaan. Käyppä kattoo. Saanko mä noista sitä sparklaa? No, sä saa kyllä. Pääsit heti verenmakuun. Tästä tulee kaikki nää omat. Ei. Mihin asti mä nyt siis päädyin? Toivotaan, että miksi sä menit? Eli pitää olla varovaisempi. Mutta toisaalta sä et ole menettänyt noita sparkliteja, mitä sulla on ollut, ja sä saat tästä. Okei. Okay. Tässä oli toi tollanen rakennus, missä on toi pääkallo. Joo. Niin siitä aina tietää, että nyt ollaan niinku tavallaan sen maan osan pahiksen luona, joka pitää voittaa, että sä pääset niinku muihin maan osiin. Mutta nyt sut nostettiin ylös. Okei. Eli nyt sä pääset sinne luotiin sauniin. Eli mun ei tarvinnut voittaa tätä. Pitää sun savokoulussa sen vielä.
Ai vitsi, mun tekisi mieltä pelata. lisää. Mutta ainakin tästä saa ihan hyvän tällaisen niinku, just niinku ensin näkemään ja taas ensivilkaisun, että minkälainen peli tää on. Kyllä. Joo, ja mä oon siis oikeesti aika pahasti koukussa monta nyt monta iltaa. Ja tää on kyllä silleen, että tää koettelee hieman kärsivällisyyttä, koska mä en ainakaan heti keksinyt, että miten sä voitat niitä, niitä jättiläistyyppejä tai niitä vastustajia. Mutta sitten tässä pelissä tulee oikeasti semmoisia onnistumisen kokemuksia. Joo. Eli tässä tulee semmoinen tutoriaali, missä voi kokeilla, että miten tää peli niinku toimii. Joo. Se on ihan hyvä. Vaikka mä en, mulla menee aina silleen, että mä jaksaisin näitä tutoriaaleja itse, mutta sitten onhan ne oikeasti hyviä, että ne käy läpi. Niinpä. Mut joo, tosiaan tässä on siis semmosia reseptejä, joihin tarvii aina erilaisia raaka-aineita ja sun täytyy pilkkoa ja paistaa ja keittää juttuja. Niin kun ja sitten yhdistää ne, niin sitten saat sen reseptin tehtyä. Onko tämä rentouttavaa vai niin kuin kotikeittiö, pakko syödä jotain tyyppistä? No, mun mielestä tämä peli on kyllä kaukana niin kuin rentouttavasta. Että itse kun olen pelannut niin kuin muiden ihmisten kanssa tätä, niin aina saanut sen pienen stressin ja sellaisen tappelun. Apua! Mitä me ollaan menossa pelaamaan? Joo. Tää on nyt se tutoriaalikenttä, että meidän täytyy ilmeisesti tehdä noin näin. Vahtoreita zombeille nyt. Pelottavia. Onks mä toi mummo? Sä oot toi mummo. Mun pitää nyt ottaa tosta salaattia. Ja laittaa se sulle tohon. Ja sun täytyy ottaa se salatti ja laittaa se sinne. Juosta. Ja äksestä pilkkoa se. Ah, painaa jäätävä. Joo. Ja sitten laitat sen takas tohon niin kuin pöydälle. Siihen vaan johonkin. Ja mä otan sen sit siitä ja laitan lautaselle. Ja nyt se on niin kuin valmis annos, että tuolla vasemmassa yläkulmassa näkyy, että mitä niin kuin meidän pitää tehdä seuraavaksi aina. Nyt pitää tehdä tuossa tomaatti salaatti juttua. Nää sit vaikeutuu nää keittiötkin, että niinku jossain vaiheessa nää rupee niinku pyörii nää lattiat ja niinku, että sun täytyy väistellä kaikki päälle tulevia pöytiä ja siis hei, tää alkaa kuulostaa hauskalta. Et nyt tää on aika tälläin mun mielestä helppoja tälläin. Niin, tossa on toi 1.30, mutta nyt se lähti menee. Joo. Et tässä on niinku, nyt me voidaan ruveta oikeesti pelaamaan. Toi oli vähän sellainen kokeilu. Ahaa! Iskeekö heti ressi? Ja sit jossain vaiheessa, no nyt tässä tulee niinku nää lautaset ihan tälleen, et joo, on valmiina, mut sitten pitää ruveta tiskaamaan ja aika selkeästi ainakin toistaiseksi sanoa, että mitä pitää tehdä. Joo. Pitääkö jossain välissä niinku itse alkaa keksimään? No, kyllä tää niinku kertoo. Oi! Joo, tosiaan noin voisit kans heittää noit. Ei, hei, nyt se meni tonne. Hei, sun lattialle. Oi, oh, sori. Mä laitan sen tuohon pöydällekin. Mä en halua syödä tätä enää. No, mutta nää meni nyt sumpeille. Niin. Joo, se ei oikein niin väliin. Joo, tästä vaikuttaa vielä jotenkin tosi helpolta, mutta ja silleen vähän niinku, että näytetään, että miten tässä mennään. Nyt näköjään aikakin loppu. Saadaanko vielä toi yksi ammustusta? Eikä kun se piti yes. Saatiinko me? Saatiin me nyt ainakin, siis tämähän tulee koko ajan niinku lisää noita annoksia tonne, että niinku mitä sen aikarajan puitteissa pystyy tekemään, niin jaa, se riittää. Et ehkä niinku tajusit tämän pointin, että mitä tässä nyt pitää kyllä tehdä vai? Tajusin. Koska nyt tää vaikeutuu.
Pärjäisikö joku oikea kokki näissä hyvin? Varmaan muuten. Nyt tää onkin tosi... Tää on ainakin tosi järjestävä. Eli tossa on toi triisi. Se laitetaan tohon. Ja nyt siinä pitää sit niinku aina oottaa ja katsoa, että se riisi ei pala pohjaa. Tai muuten toi palaa toi koko homma ja sit se pitää sammuttaa. Mä voin vaikka vahtia tuota riisiä, jos haluut. Ei, kun kyllä mä ajattelin, että saa monta kato. Ai, samalla kertaa. Joo. Just joo. Mitä? Siinähän sitä nyt tulee. No, siellä on nyt kaksi. Mites noin ootas, mä laitan ton kalan vaikka tuohon. Ai joo, ne laitan tuolle. Ja sitten pitää vielä toi mistä mikä merileipä homma. Mulla nyt täällä. Oota hetki. Kyllä mä huomaan, että mun heti niinku stressitasot nousee. No, nousko? Mulla ei oo vielä noussut, mutta ehkä se... Ehkä se johtuu sitten, että mä oon tässä ääläri täällä. Oliks tää valmis? Se oli valmis. Miks mä otin ton kalan, kun mä en tarvii sitä? Mä sain sen eläisen. Ei, ups, se lähti väärä. Mä pitkän näitä kaloja täällä. No niin, chop chop. Joo, mut siis mä tykkäsin tästä peliästä. Vaikutti oikein mukavalta. Mulla ei mitenkään keittänyt yli hilse. Okei, hyvä. Tää oli kiva, kun pääs nyt kokeilemaan tätä. Mulle. Joo. Mun täytyy vähän rauhoittua ton jälkeen. No, mun mielestä me valittiin kyllä aika hyvät pelit tähän tämän kertaan jaksoon, vai mitä mieltä sä oot, Jenna? Kyllä, nyt oli, nyt oli hyvät. Joo. Ensi kerran me nähdään ensi vuoden puolella. Ja Lahti on Euroopan ympäristöpääkaupunki 2021. Niin mietin, että otettaisiko sen kunniaksi vuoden alkuun jotain ympäristöteemaisia pelejä. Joo, otetaan vaan. Mielenkiintoista nähdä, mitä me löydetään. Niin, kyllä. Yes. Mutta ensi vuoteen. Seuraavaan kertaan. Moikka! Moikka.